Hyvää päivää. Nyt on testissä tämä oma tekemä ketoroonilaatikko. Hetken aikaa käytin mikrossa tätä. Nyt on kyllä maut kohilla. Hyvin tuo pekoni tuo suolaisuutta. Nyt on kyllä mehevä maku ja koostumus. Tää mennään kyllä jatkoon. Seuraavalla kerralla teen ihan samanlaisen. Oho. Ja sitä on kyllä hyvin kyllä nuo pekonit ja valkosipuli ja sipuli sointuu hyvin tuohon. On kyllä 5/5 tämän nuona. Eipä tähän aura just on just tarviekkaan. Kyllä tuo pekoni sopii tosi hyvin tähän ketoroonilaatikkoon. Jotenkin tuo semmoista syvyyttä tähän makuskaalaan. Ja tietty mitenkä maustaa. No minähän käytin grillausia yleismaustetta tuohon jauhelihan kanssa maustamiseen. Ja sitten tosiaan valkosipulia varmaan jotain 60 tai 7 ja sitten 2 isohkoa keltasipulia, kun yksi niistä oli mennyt huonoksi, niin ne käytin siihen. Niin. Kyllä. Toimii nimittäin ehdottoman hyvin. Jos on siihen kaikenlaisia variantteja käyttää, mutta ja hevosen jauhelihalla en rupes tekemään, kun joskus tein. Olisin tehnyt lasagne hevosen jauhelihalla, niin siitä tuli äärimmäisen kuiva. Ja ehdottomasti rasvasta jauhelihaa kannattaa olla. Jos tommonen sikanauta, mitä niitä on tuolla markettiloissa. Sinne meni. Ja joo, palaillaan taas seuraavalla videolla.